olla, että niitä lähtee täällä. Meepelä syöttiin pois. Ei, armori! Viis wattis. Take armor. Yes, we do this. We get very heavy with this armor. Viittas runa. Ah, niitä on täällä nyt. Joo, vertaa tähän kauheat reinforcet tähän seinään. Olen kuullut. No vitu läpi pattipäällis ne ihme erikoislataukset. Näinkin kun se oli skiffi, kun joku ei latas asiaa. Niin... Sit tota... Sieltä tuli joku käsi se takaa, kun se oli lippa. Niin on niitä erikoislatauksia. Aa niin. Hippää vähän hardlinen niitä. Joo. Tuleeks ne nyt ne äsken? Just grenades right now. No tulee. Hyvä, no ei tullu yhtään dronea ainakaan mistään. Tuo menee, tuo menee. Pääovelle, pääovelle. Yks on katolla. Mitäkään noit tossa koko aika. Sit kun alkaa tulee, niin... Aina tulee. Joo, ne menee kaikki katolle. Mistä me nyt päästään sinne? Päästä no kaikki katolla. Joo, ei tänne pääsee vaan yhdestä huoneesta tänne, niin... Se on tää, missä on... Mikä tää on? Missä Jonski on, niin täältä pääsee vihollista. Laittakaa tuohon reinforceiin. Ja sit täälläkin on kai yks ei kun tää on vedetty täysin tää seinä. Joo, täältä ne ei pääse. Ei ollu yks paikka, missä ne voi päästä. Tulee. Kuolo. Holy shit! Mä katon tuolla kameralla. Joo, tuo menee. Tulee, no, ne ampu kato. Eiku mikä lattia? Pari kato. Ampuu vitu. Oo hyvä. Kaks vihua jäljellä. Tääks päin. Mitä? Onks tossa joku? Oho. Mä tein voit siellä onkin. Ampukaa vaan läpi se. Siellä on. Ei siellä on joku. Sitten varmaan käydä sen eteen. Mä mikä tapoista. Siinä on. Siellä oli. Ai. Ammutaan kaikki panokset. Oi! Mutin kaikki vastustaa tossa seinällä. Mitä vittää? Vittu. Ihan kauheeta.